Moikkelis koikkelis juuri sinulle siellä, juuri sinulle. Ja tervetuloa tänne Galen kanavalle. Jos kontsa kiinnostaa, niin muistapa laittaa kanava tilaukseen. Älä kaadu. Älä kaadu. Joo, erittäin mukavaa keskiviikkoa kaikille. Tulihan sieltä alas. Limpparit automaattisesti prähti tuohon pöydälle. Kaksi kappaletta Coca-Cola Zero Sugar, kofeiiniton limukoita. Elikkä tässä nyt olisi niin kuin keskiviikon kauppakassi tai K-kaupan ostokset tai ihan kuinka vain. Kanasalaattia tuttuun tyyliin. Toinenkin. Noin. Sitten näitä pitäisi olla 3 kibaletta. Kyllä. Kyllä, kyllä, kyllä. Noin. Suosittelen, jos Pariisista tykkäätte, niin on muuten simppelit hommelit. Ei tarvitse ruveta vesiä keittelemään eikä muutakaan. Mahdollisimman simppelisti. Atrian vuolu possunpaistista. Minä nyt otin nämä tähän kaikki. Niin varmaan tälleen ihan helpoin katsoa sitten, että mitä tässä nyt on. Ei tässä nyt kauheita katsottavia olekaan, mutta anyway. Valion mangokerros, jogurtti ja granola, eli tuttuakin tutumpaa systeemiä. 6 chibaletta. Sitten pirkka smoothie, marja sekoitus. Minäpä laitan tähän videon loppuun eilen iltaisen iltapalan. Ja sittenpäs jatketaan. Mihinkähän minä jäin? Niin, tosissaan. Minä tähän videon loppuun laitan eilen iltaisen iltapalan. Ja yleensä kyllä melkeinpä joka ilta. Ei nyt ihan joka ilta. Joskus vähän muutakin syön, mutta muun muassa pirkka smoothie marja sekoitusta. Ja katsokaa video loppuun, niin tiedätte, mitä lisäksi. Sitten tuommoista olojogurttia, persikkavadelma. Viimeksi taisi olla sitä vilja-versio. Niitä 2. Eipä sinne muuta ole. Semmoset setit. Eiköhän näillä pärjäädä taas muutamia päiviä. Kyllä mä veikkaan, että viikonloppuna sitten jos käy kaupassa, niin lauantaina vaikka, niin kyllä näille lauantaihin asti varmaan pärjäilöö. Koska mulla on täällä vielä lohta, kokonainen lohi on. Sitten on, siinä on paahdettu valkosipuli. Kanaa leikettä, ohuen outta, ja täällä on, ja juustoa on. Kyllä näillä pärjää. Haluaako siellä rakkaat kanavani katselijat nähdä Galen iltapalan? No näytän kumminkin. Siinä on keko herkkujen herkkuja. Mansikkaa, banaania ja sitten on mustikoita. Elikkä ihan niin kuin
peruspohjana. Olikohan ne cocktailmarjoja? Odottakaapa ihan hetkinen. En leikkaa tätä pois. Nyt ollaan aidon tupettamisen äärellä. Ei cocktail. Tämmösiä on ihan tuolla niin kuin ensimmäisenä. Ja sitten päälle laittoin vielä erikseen mustikoita. Nyt piti leikata. Puhelin nimittäin soi äsken. Niin sit tuossa päällä on sitten tämmösiä. Katsokaa, tämmöisiä mustikoita. Ja päälle sitten tulee nam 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 vaniljakastiketta. On tämäkin kuulkaas niin simppeli ja niin älyttömän hyvä, että ei mitään järkeä, ei mitään järjen hiventäkään. Joo. Siis tää on ääretön kautta viisi. Näihin kuviin ja tunnelmiin toivottelen kaikille tasapuolisesti mukavaa iltaa, illan jatkoa ja aikanaan kun nukkumaan menette, niin hyvää yötä ja kauniita unia.